kolme. Nyppy oikealle 5. Oikee ja nyppy vasen täys miinus pitkä. Ja nyppy täys 7, vasen täys miinus 7. Vasen täys 6. Nyppy odota, vasen täys miinus lyhyt 100. Oikee täys 6. Vasen ja nyppy oikee täys 6. Jarru nyppy 100. Ja oikee täys miinus eli heittää 100. Pitkä nyppy oikee täys miinus 5. Jarru nyppy hyppää 7. Oikee helppo yli 7. Nyppy oikee K 7. Vasen täys miinus yli heittää Klemet 7. Nyppy 6. Nyppy oikee K miinus 4. Vasen helppo yli 150. Vasen eri pitkä tiukka, ehkä pehmeä, 5. Oikee K, pirun pitkä kirraa, miinus, ehkä pehmeä, 120. Oikee eri, pirun pitkä. Ja nyppy 4, vasen K, miinus ylös. 7. Pitkä nyppy, vasen K, miinus, 120 alas. Oikee K jatkuu, eli sumppuun, 3, vasen täys. 7. Vasen eri. 5. Nyppy odota oikee täys 7. Vasen eri pitkä. Jatkuu vasen täys. 100. Oikee eri pirun pitkä. Kirraa vähän. Jatkuu yli. Ja nyppy vasen eri 4. Nyppy odota oikee eri 120. Vasen helppo. Ja pikkunyppy täys. 100. Pikku nyppy 5, nyppy oikee täys miinus pirun pitkä 6. Tosi pitkä nyppy oikee täys 7. Nyppy 5, notko oikee helppo jatkuu, nyppy oikee K varo sisään kivi sisällä. Ja vasen K 7. Vasen K kallio sisällä 2, oikee eri. Ja pikku nyppy 3, vasen K 7. Nyppy 6, oikee eri lyhyt 7. Pikku nyppy 4, nyppy oikee täys miinus 150. Huomio nyt oikein eri liukas. 5. Vasen K heittää pahasti. 7. Nyppy vasen eri kallio sisällä. 4. Vasen täys. 7. Pitkä nyt odota vasen täys miinus. 5. Oikee täys 7. Nyt oikee K miinus kallio sisällä. 250. Sido pikku nyppy. 100. Oikee helppo. 3. Vasen täys miinus yli 5. Nyppy 4. Huomio, pikku nyppy 5, nyppy 7, nyppy 4, vasen nopee miinusristeys isolle. 5. Vasen täys. 4. Maltaristeykset. Oikee täys, 150. Pikku nyppy odota, oikee helppo 3, vasen eri jatkuu yli, 120. Oikee K pitkä, kirraa kivet sisällä. 4. Vasen eri pirun pitkä, 100. Vasen täys. Ja nyppy 4, oikee täys 7. Vasen helppo 100. Pikku nyppy vasen täys 7. Pikku nyppy 3, oikee K minus sumppuun, ehkä lätäkkö. Ja vasen helppo 100. Nyppy täys 5, oikee helppo pitkä 4. Vasen täys miinus 100. Nyppy vasen täys 5, oikee täys 7, vasen täys 120, oikee eri pitkä 150. Nyppy odota, vasen helppo 150. Oikee K, alkuloiva. Ja nyppy 7, nyppy täys 200. Nyppy vasen helppo pitkä ja alas 120. Huomio, vasen helppo 7, oikee nopea risteys pienelle. 150. Oikee K, pirun pitkä. Alkuloiva, 5. Vasen K, miinus pitkä, jatkuu yli, ehkä liukas. Ja pikkunyppy 5, vasen K. 7. Oikee helppo oli heittää, 6. Nyppy oikee täys, 7. Oikee eri, 5. Oikee, ja nyppy 6, vasen K jatkuu yli viettää, 6. Oikee eri, 7. Oikee eri, 4. Oikee täys,
7. Nyppy oikee täys, 150. Lätäkkö ehkä oikee helppo lyhyt. 100. Vasen K jatkuu yli, 7. Oikee K-kirraa sumppu. Ja nyppy täys, 7. Nyppy vasen helppo pitkä. Ja nyppy oikee täys, miinus 7. Huomio, nyppy 2, oikee K pitkä kirraa. 2, vasen nopea plus pitkä. 6. Oikee eri. Ja nyppy 7. Huomio, nyppy odota vasen K-kirraa nopeeksi. Kivi sisällä. 3. Oikee K, kallio sisällä. 7. Oikee K ja vasen eri. Ja nyppy 3, oikee eri liukas. 7. Vasen helppo jatkuu yli 3. Oikee 4, oikee K. Ja nyppy vasen helppo. 4. Nyppy oikee helppo, 100. Huomio, vasen nopea plus, heti oikee eri. 120 ylös. Nyppy odota, vasen eri pitkä, kallio sisällä. Ja nyppy 6, vasen nopea plus, pitkä risteys isolle, tolppa sisällä. 7. Pikku nyppy 100. Nyppy odota, oikee täys miinus pitkä, 5. Nyppy 7, oikee täys miinus pitkä, 200 alas. Oikee eri ja vasen täys miinus 100. Nyppy odota, oikee eri risteystilaa, 6. Nyppy oikee eri, 6. Nyppy vasen helppo, 7. Vasen täys miinus yli 6. Vasen helppo yli 100. Pikku nyppy 4, oikee helppo pitkä 7. Oikee K kirraa, 6. Vasen K, 6. Varo oikee helppo ja nyppy vasen eri, 150. Vasen K, 4. Oikee K, 200. Sidon nyppy oikealta hyppää, 4. Vasen täys miinus. Ja huomio, oikee helppo yli 7. Oikee K miinus kallio, 6. Vasen helppo. Ja pikku nyppy 100. Vasen K pitkä. Ja oikee eri. Ja pikku nyppy täys, 120. Pikku nyppy 6, vasen K. Ja nyppy 6. Vasen eri jatkuu yli 150. Nyppy oikee eri pirun pitkä kirraa nypyltä. 100. Sidon nyppy oikeelta odota. Vasen täys miinus hyppää. 6. Oikee eri. Heti vasen helppo. Maali. 100. Heppi. Kolmetoista sekkaa poistus. Omasta ajasta. Ihan hyvin tuli. Ihan hyvin. Oli vähän erilainen jätäkki. Mut ei mitään, mikä pito oli tuolla? Oli hyvä pito. Tosi nätti pito. Mikä aika? 23. Ei oo ihan huono. Tää? Ei oo. Oisko 10?